No meillä oli junaliput ostettuna ja menimme rautatieasemalle ja olimme nousemassa junaan. Pyysimme konduktööriä, että avustaa pyörätuolia junaan. Meille ilmoitettiin, että pyörätuolia ei oteta junaan. Mitä sitten tapahtui? Mentiin selvittämään sinne lipunmyyntiin tätä tilannetta. Meille tylysti ilmoitettiin, että pyörätuolia ei oteta junaan, että ei voi mitään. Että nyt ei ole tilaa, että nyt ei pysty tulemaan. No ei kuulemma ollut pyörätuolipaikkaa tässä junassa, mutta lippuja myydään kyllä. Ajoimme taksilla Tampereella ehtiäksemme oikean junan jatkoyhteydelle. Maksu 300 €, eikä riitä. Sen jälkeen ostimme omilla rahoilla liput seuraavaan junaan ja tulimme nyt tänne sitten. Että Tampereella oli kyllä oikein asiallinen ja hyvä palvelu. Ja se, että kun lastenvaunutkin mahtuu sinne junaan ja pyörätuoli ei vie sen enempää tilaa. Mitä tässä nyt sitten pitäisi tehdä? No vois kysyä tältä meidän Janilta itseltään, että... Mitä Jani pitäisi tehdä tässä? Siis päättäjien pitäisi tutustua sitten näihin Suomen ja YK-lainsäädäntöön tarkemmin. Mitä niissä sanotaan? Niin, että siis täydellinen tasavertaisuusoikeus kaikille. Että ei niin kuin sitten lajitella, että onko liikuntarajoitteinen terve tai miten, että kaikille. Niin, koska eihän ketään tervettäkään ihmistä käännytetä junasta yleensä. Että... Eikä sanota, että ehkä joskus pääset junaan, ehkä joskus et pääse junaan. Kuinka paljon te olette nyt myöhässä tästä teidän juhlasta? Juhla alkoi just nyt. Mitä siellä juhlassa tapahtuu? Mikä juhla oli kyseessä? Valtakunnan vammaisneuvoston 25-vuotisjuhla.